Meidän on pakko siirtyä nyt suuteloasiaan. Nimittäin Image-lehdessä samaa sukupuolta olevat julkikset pussailevat, suutelevat toisiaan. Tällä tavalla yritetään taistella tasa-arvoisen avioliittolain puolesta. Timo Soini tässä lähetyksessä tänä perjantaina tällä suden hetkellä. Pussaillaanko? Ei varmasti. Eikö? Ei millään? Ei ikinä. No mitä mieltä sinä olet tästä jutusta, josta siis julkikset siinä ovat samaa sukupuolta ja ovat suutelossa? No mä en ole sitä mitään mieltä, kun mä oon sitä lukenut, enkä lue. Etkä lue? Ei. Ei kiinnosta pätkääkään? Ei yhtään. Voitko, Timo Soini, vähän kertoa, minkä tekee tämä ei kiinnosta? Mä oon vanhan liiton miehiä ja siinä se. Ja se riittää. Mitä? Se riittää. Täällä on muun muassa tänään Matti Apunen, joka on pitkän uransa aikana toiminut vähän myös nuoremman liiton miehiä. Vähän nuoremman liiton miehiä, joka on toiminut muun muassa aikoinaan Image-lehden päätoimistajana. Mitä sanot jutusta? Musta tämähän on mitäs pussailussa, kun jokaisella futissa lätkäkentällä äijät jo halailee toisiaan joka päivä, niin onko toi nyt paljon sen kummallisempaa, että ne on hienoja kuvia ja varsinkin se, jossa toi Hämeen Anttila ja Esko Valtaoja oli takertunut parroista toisiinsa, niin se oli ihan klassikko kuva. Tavattoman kaunis. Niin, johon toi on aloitettu niin kuin rautaesirpun aikoihin. Et silloin oli tapana, että Neuvostoliiton ja huonekkeet pussailivat toisiaan. Niin. Mulla on jopa juliste siitä. Ja vielä intohimoisemmin itse asiassa, eikä siitä silloin mitään meteliä nostettu. Musta noi on söpöjä. Timo Soini, kun tämä on hyvin mediaseksikäs aihe, tämä tasa-arvoinen avioliittolaki, niin voisitko kertoa minulle, miksi se on niin mediaseksikäs aihe? No se on tällainen, että pieni marginaaliryhmä niin kuin ajaa median avustuksella asiaansa. Siitähän tässä on kysymys, että suuri kansa ei tästä ole hölkäsen pölkäystä kiinnostunut tästä vouhotuksesta. Miksi toimittajat ovat niin kiinnostuneita tästä asiasta? Ne ehkä on oma lehmä ojassa. Oma lehmä ojassa. Aivan oikein. Onko toimittajien keskuudessa poikkeuksellisen paljon homoja? En mä usko sitä, mutta se on nyt tämmöistä trendiä, että sitähän lähdetään vauhkoamaan yhteen suuntaan yhteen kertaan. Ja sitten tämä, mutta koko tämä termi avioliitto, niin se on miehen ja naisen välinen liitto. Niin kuin tämä on tuoli ja toi on pöytä. Okei, tämä tuli ihan selväksi. Tämä on todella tuoli ja tämä on todella pöytä. Niin, avioliitto. Mä en ymmärrä sitä, että minkä takia joku henkiolento saa määritellä, että kuka saa rakastaa ketäkin millä ei tavalla. Ei siitä ole kysymyskään. Tarkoitat Jumalaa ilmeisesti. Niin, tai että jos se olisi jotenkin, että missä se salama on. Homot saa mennä naimisiin. Sitten mä odotan nyt jotain tuomiota tai kostoa, mutta en mä usko, että sitä henkiolentoakaan kiinnostaa yhtään se, että millä tavalla täällä rakkautta harjoitetaan maan päällä, kunhan harjoitetaan. Eikö se ole tärkeää? Mitä mieltä tästä on Matti Apunen? Mun mielestä rakkautta harjoittakoon kukin tavallaan. Ei mulla ole mitään sanomista muiden ihmisten rakkauteen. Mitä sanot tästä, että tämä aihe on saanut niin paljon mediassa näkyvyyttä? Mistä se sinun mielestäsi johtuu? Miksi seksi on seksikästä? Se on sen ominaisuus. Eli oikeastaan kysymys on siitä, että kysymys on seksistä ja fantasioista. No ei. Ei, kyllä tässä on tietysti kysymys niin kuin, oikeuksista viime kädessä ja se on aina hyvä puheenaihe. Minä kiitän tästä. Tuoli on tuoli ja pöytä on pöytä. Tämä on lentävä lause. Tämä on loistava. Avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto. Sitten on koko kolmikko. Kuka niin sanoo? Tai mistä tämäkin tulee, tämä niin kuin väite? No sehän on biologiaa, tervettä, järkeä ja traditio. Siitä saa olla eri mieltä. Tämä on mun mielipide ja siihen on oikeus ja tämä on aika yleinen mielipide maailmassa. Mutta mä kehottaisin kuitenkin arvouteliaisuuteen kun tutkimaan tätä asiaa, että se, ettei edes lue tuo juttu ja sitten sä voit miettiä uudelleen. Tätä postia tulee ihan tarpeeksi. Sinun ei tarvitse lukea sitä, mutta koska minä olen niin, olen laittanut tämän vihreän painankin ihan sinua varten, niin minä annan sinulle tämän Image-lehden lahjan. Kiitoksia. Minä olen sitä ennenkin lukenut. Siitä on jopa ollut joskus juttu minusta. Mutta nyt, hyvät naiset ja herrat. Hanskat kaupan päälle. Mä otan tuolta Matilta ne hanskat.